tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu. No joo, en tiedä pitäisikö hän käydä sitä tuossa haukkaamassa. Mä tuossa parkannut Hesburgerissa. Tällainen mättö. Se on, on mukavasti ajella. Ajella sitten tuota Härmähän. Härmähän päin. Tuossa käytiin asiakkaan kanssa tuossa parkannon sellillä kaffilla tuossa tultiin. Ja, mutta tota niin, vois käväsä tuossa tota Hesburgerissa tosiaan vetämässä tuollaisen mega-ateria. Se on, se on hyvä tuollainen mättö tähän tota Tampereen reissuun. Kyllä pitää mennä täältä kautta, kun ei, ei pääse suoraan enää tuosta päätieltä kääntymään, niin pitää kiertää täältä. Täältä tosiaan tota niin, liikenneympyrän kautta. Joo, täällä on Parkanon. Täällä on Parkanon tuo S-Marketti siellä edessäpäin ja tuossa on Lidli tuossa oikealla ja Tokmanni on tuolla. Tässä on Halpa Halli. Täällä on vähän samalla on esittelyä. Tässä tota. Ja tosiaan Veikon kone on siellä oikealla puolella. Täältä tosiaan mennään tonne Hesburgeriin. Tästä tullaan monesti pysähdyttyä tossa, kun mennään Helsinkiin päin tai Tampereen reissulle, niin käydä tossa Hesburgerissa. Toi Hamsterikin on mukava paikka, siinä hyvä halpa kauppa käydä siinä tuota, ostoksilla, löytyy vähän kaikenlaista tavaraa. No niin, terve terve täällä Parkanon Hesburgerissa. Täällä tuota, vähän pieni breikki tässä ja tuota, käydä vähän syömässä. No joo, ei muuta kuin käydään haukkaan vähän mättyä. Niin, ei muuta kuin Hesburgeriin. Täällä Parkano Hesburgerissa. No joo, tuo tällaisen itse palveluvammaa tilaamaan tähän. Tässä on systeemi täällä. Tästä pääsee. Siitä aloitetaan. No niin, nyt sä pääsee valitsemaan täältä, mitä haluaa auttaa. Otetaan täältä tuota ateriat. Valitaan siitä ateriat. Täältä voi valita mitä haluaa. Sitten iso tällainen megateri. Sitten se taas ostoskoriin. Siinä näkyy tilannus. Sitten täältä mennä maksamaan. Ei ole mitään lisähommia. Jatketaan täältä. Missä syöt? No, varmaan. Elikkä vahvista tilaus. Iso megaata umpeutuu. Suosta ja mennään maksamaan. Sitten tänne laitetaan kortti, huippukortti. No niin, nyt on pinkoi. Painetaan tästä. Maksetaan. Näin.
Näin se on mun toimitilo. Mä oon sitten ostanut. Ja pöytä. Siinä on 5+3 autonomia. Tein tilauksen just äsken tuossa tuolla itsepalveluhommaa. No niin, siinä on mättöä. Iso megahampurilasateria. Ei muuta kuin käydä kiinni. Siellä menee vanha Sierra. Hienosti laittu. Tuli käytyä Hesburgerissa, hyvä oli. Ajella ja asiakkaat vaihtuu, joka päivä taksin ratissa vain laittuu.